Hurrikaani TV-haastattelussa. Sami Niku, pelipäivä edessä ja uusi tukka. Mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis, että pelipäivä on, mutta se tukassa on ihan samanlainen fiilis on, että se oli aika haikeeta, kun se lähti pois edet. Miten, minkälaiset pisteet antaisit Vehviläisen Veinille tästä parturityöskentelystä? No jos 40 annetaan, niin kyllä se varmaan vitosen puolelle menee, että olisi aika hirveästi leikattu. Okei, sä pelasit jo Ilvestä vastaan viime viikolla. Miltä näin MM-kisojen jälkeen tämä liigatempo tuntui? No siis ihan hyvältä se tuntui, että vähän niin kuin ehkä luistelutemmolta oli vähän hitaampaa peliä, mutta niin kuin kamppailu oli ehkä kovempaa ja niin kuin vähän kurialaisempaa peliä, mutta muuten niin kuin ihan hyvä oli tuottakas. Minkälaista peliä odotat tänään, kun vastaan asettuu Pori Ässät? No varmasti kovaa, erittäin kovaa kamppailua, että siellä on isot vahvat hyökkäät ja antaa kovaa painetta, niin joutuu varmasti kamppailemaan. Pelaat tänään Jonkmanin pakkiparina, minkälaista tuossa aamujäällä aamujäällä heititte aika hyvää kikkaa tuossa noin, miten teillä yhteispeli toimii? Meillä toimii erittäin hyvin, molemmat tykkää pelata toisessa kanssa, niin siinä on erittäin hyvä pelata. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.